Kansalaiset, täällä Suomessa on uusi, uhkaava, järkyttävä päihde, joka on vanha päihde, jota nyt Suomesta hävittää jo aikaa, joka on lakikin meinattu. Se ei ole viina, se ei ole tupakka, eikä se ole kannabis eikä heroiini, vaan tämä päihde on todettu niin uhkaavaksi Suomen kansalaisille, että sitä en enää laivoiltakin saa. Tämä on hirvittävä myrkky. Katsokaa tätä, katsokaa tätä. Lakupiippu, kielletty hedelmä. Katsokaa, kielletty hedelmä. Oi mikä aine. Lakupiippu, kattokaa mikä myrkyllinen. Oho, tämmöinen kielletty hedelmä, huhho. Katsokaa, tämä minun ystäväni kuvaa tämän hetki, kun minä nautin tätä kauheata. Katsokaa, nämä aromit, sekoitetaan minun pääni! Katsokaa! Lakupojat potkii! Nyt ymmärtää, miksi lakupiippu pitää olla tiellä! Se oli pojat piippu. Näkemisiin. Moi moi.